Mä olen siis Hippu Gylberg ja mä tulen Eirasta. Mä oon vasta 17, vaikka mä näytän paljon vanhemmalta. Mä tiedän, että kaikki ne sanovat, että mä vanhempi, mutta en mä oon vielä täysikäinen. No mä oon kattonut kaikki Kingin niin kuin aina, kun mä oon ihan pieni, niin mä oon pienestä saakka kattonut kaikki niin kuin Kingin niin kuin kaikki kaudet tai silleen niin kuin ihan pienestä saakka. Sitten mä oon aina kattonut, että vitsi, että olisi tosi kiva olla niin kuin mukana, mutta mä oon ajatellut, niin kuin, että mä en ole halunnut mennä vielä mukaan, että en halunnut niin tuota mun lapsut tai silleen, että musta on tärkeää olla niin kuin lapsi niin kauan kuin on lapsi. Tässä nyt kun mä oon kohta niin täysikäinen, niin mä oon niin valmis tuleen tai silleen, niin kuin mun mielestä myös sanotaan, että nainen niin kuin parhaimmillaan, kun se on 17-vuotias ja mun mielestä se on just näin. Niin mun mielestä mä oon kattonut, niin kuin, että kukaan ei oikein silleen ehkä yltänyt samalla tasolla, mihin mä voin yltyä. Musa on myös sillä tapaa tärkeää, niin että kuuntelen aina musaa, niin kun, että jos mä menen jonnekin ja sitten mä oon surullinen tai mä iloinen, mä kuuntelen musaa ja kavereiden kanssa, mä kuulun tosi paljon musaa, että mä laulan tai soitan jotain tai silleen, niin kun, että musa on sillä tapaa mulle niin kun, tärkeää, että jos sitä on, niin tosi hiljasta. Mä olen aina esiintynyt ja mä oon aina laulanut tosi paljon kotona ja äidille ja isälle. Äitinä kertoo, että kun mä oon pieni, niin mä oon aina niin pistänyt jonkun esiintymisasun päälle tai jonkun äidin vaatteet päälle. Sitten mä menen aina niin esiintymään kaikille, niin väkisinkin, iltasinkin. Ei siinä niin aina aamuisin herätin kaikki niin vanhemmat silleen, että mä rupesin vaan laulamaan. Tai mä oon silleen, niin kun, vaan puhita laulamaan, mutta niin kaveriporukas silleen, niin kun, että kaikki rupeaa nauraa mulle, että nyt Hippu ihan oikeesti. Että tossa ei mitään järkeä, että mä oon niin ihan semmoinen, että mä vaan rupean laulaan. Tai sitten tykkään niin extemporea yhtäkkiä, vaikka niin jossain niin ollaan shoppailemassa tai jossain, yhtäkkiä mä rupean vaan laulamaan, kun tulee joku biisi niin mieleen tai että mä kuulen niin hiljaisella jonkun biisin. Sitten kaikki kaverit sanoivat, että ei vitsi, Hippu, sä oot oikeesti tosi hyvä. Sitten mä oon silleen, että no enkä mä oikeesti oo, mutta siis kyllä mä niin osaan laulaa tai oon aina osannut laulaa. Moi kaikki mun kaverit, mä haluan lähteä teille tosi paljon terveisiä ja pusoja teille kaikille tosi paljon halauksia. Mä rakastan teitä tosi paljon, että mä oon niin tärkeitä, että mikä muu ei mulle niin tärkeää, paitsi ehkä musiikki joskus, mutta oikeesti tuo on aivan ihana ja mua itkettää, niin mä en pysty sanoa enää mitään muuta kuin, että moikka, nähdään tosi pian.